12941 Turusta, tervehdys. Moro. Ja 073 ja pelkällä veturilla tuohon 11 eli lähtöraiteelle odottelen. No, mitä sulla odotetaan? 073? Joo. 073 ja 11 matkalla ja 12941 lupa. 12941 lupa. Tosiaan mäkin tässä vähän pelättää videon aikana, mutta se sitten on varmaan ihan ok kaikille, että ne mitä pelätetään menee sitten YouTubeen. Joo, ei se mua haittaa, jos ei se sua. Joo, ei se haittaa mitään. Se kuuluu osana tähän videon toinen. Se on parempi kuin tuulen pärille siinä tapauksessa sun kamera. No, siis joo. Sitä paitsi muutenkin hyvä, että se kamera on sisällä, koska jos siellä tulee joku häiriö, niin sä et näe sitä, jos on tuolla ulkona. Joo, ja eikä siinä niinku, munhan täytyy vaihtaa akku joka tapauksessa kesken matkan tossa. Niin, noi kuvauspysähdykset on siitäkin hyviä, että niitä voi käyttää siihen. Kaiketin toijalla radalla oli jotain ratatöitä, minkä takia ei sitten happokaan pysty kulkemaan noita kaikki tarvasta tai seurikaan. Täytyy vähän tosiaan katsoa sitten etukäteen ne kuvauspysähdykset. Ja meillä on lähtölupa sitten. No niin. Elikkä toi punainen vilkku, niin video on käynnissä. Jos se jostain syystä ei vilku, niin sitten täytyy käyttää. Tuskin ei pitäisi tulla mitään.
jos olisi putsannut, niin olisi laittanut laitettua tähän se kamera. Sitä ei voi putsata, kun se on lasien välissä. Se menee vaihtoon koko ikkunan. Okay. Samoin kuin toinen. Sen tähden sillä ei ole mitään tehty, kyllä se olisi putsattu. Niin, niin joo. Se odotetaan vaan valmista ja muuta. Joo. Mutta toi ajaa joku ihan hyviä asiaa toi sivuikkuna. Värinen määrää vähän. Tää on eka kerta, kun mä tällä kameralla kuvaan videon. No ei se pahemmin tarvitse.
se rahtimalakka saa just meidän omat ajat, että mä voin vaihtaa akkuun siinä.
jossain mäen päällä. Täällä on ollut paljon mäkiä. Joo. Sinne päin. Niin. Mä en otin kyllä noin pausta tähdä silleen, että tietysti on niin vähän tai paremmin. Samoin kuin ne usein, mä tiedän missä se menee. Sehän tulee kans parana. Joo. Joo, tuolta tulee tosiaan toi.
kasvin kattavaa.
voit vähän pysähtyä sinne. Jos alkaa taas koko video kysyä aina siihen, että lähtee jotain.
missään käytössä enää? No siis silleen, että jos sulla atilaomistaja tarvii käydä kyttää peltoa ehkä yli kerran. Niin, no monet joo, mutta niinku kaikki ei sillä tavalla enää nykyään tarpeellisia, että se menee edelleen tinkin. Ja totta kai, jos tänne tulee joku perusparannus, niin mä veikkaan aika suuri osa poistuu. Siinä on vahvitus. Yeah.
aikaa kyllä. Pikku tietä oli autoja. Me voi oikeasti pysäyttää siihen ihan asemalla laitukelle, koska mun soi junat on tehnyt. Maksankin yksityisalue. Kiva saada niin joku tasurin ohjaajavideo, että saadaanko tasuri hälyttää ja veturi meille. Ja sitten tosiaan rahmaa silta ja ehkä joku muukin silta vielä. Ja se kanssa täytyy sit ajaa niin kuin aika pitkälle, kun täällä on erkat ja sit suhteellisen pitkiä. Niin joo. Siinä menee sit aikaa just tuolla tasurin pysäkkiä. Siis meillä on tosiaan aikaa niin paljon kuin halutaan. Täällä on muuta kaikki on tehty 100 km tuntinopeutta. Kyllä niitä on lyhennetty vissiin sit sen jälkeen, kun 160 liikennet on menetty. Mutta aikanaan joo. Aikanaan voi olla. Kyllä mun mielestä käsittääkseni niitä kerkkoja on lyhennetty sit sen jälkeen. Toki ne on itsekin on huomannut, että ne on aika pitkät niin kuin jos on asti. On niin kuin katoin siinä just se, että siellä mikä se nyt on se kustaminen. Joo, joo, joo. Kyllä se aika kauan oli alhaalla. Joo. Saa mennä melkein sinne pellon päämaan asti. Joo. Tää on rahmaa. Ja tässä on tosiaan tää legendaarinen vanha aloituskatos. Kuotko käveli sitä laitilla? Joo.
hyvä juoma, jos palomatkalla on status tukista. Gracias.
tää varsinkin. Joo, no siis kyllä varmasti. Thank you.
odota 7. Katsoa meidän vaihtotyön numero, vai onko se sama? Samalla ja. Okei, se on ihan. Joo, eikö nyt taitaa tehdä noita avarinot kyltissä? Juu, vaihtotyö on osa junan aikataulua. Niin. Aura. Ja 12941 Ukista ja vaihtotyönä Hangosaare. No niin, 12941 lupa. 12941 lupa. Kiitos, moro. Moro.
sähkörannasta pankki jatkoa. Polkkeen verotuksen maalle. Sitä penkettä on vittiin yllänä, että sieltä tulee kaksoisrainen. Joo. Tässä jossain olisi ollut väli joskus 80-luvulla. Tässä jo. Ennen tota siltaa. Nyt se tie on vaan tolleen pätkästi pätkästön ja lahtuu sen seinään. Tää on tuolla päätöstä, että kansan on kalliolle kiinteä, jos vaan siinä.
tupat ja sit kalarantaa. Pistää videon poikki.